Nyt on hyvä aikaa sitten esittää vielä kysymyksiä. Voitko Henna vielä pysyä tässä vähän aikaa? Ja myöskin jos on Sirpa Mykkäselle kysymyksiä, niin nyt on aikaa myöskin sitten tähän keskustelulle, että olkaa hyvä. Johanna. Tuolla kiertää mikit. Hei, olen Hanna-Maria Auvinen tuolta Hyvinkään kaupungin opiskeluterveydenhuollosta Hyriä-koulutuksella. Ja olisin halunnut esittää kysymyksen Sirpa Mykkäselle tai vaihtoehtoisesti Ritva Partiselle, jos sopii. Vielä tuohon äskeiseen puheenvuoroon tai edelliseen puheenvuoroon liittyen. Eli näistä huumausainetestauksista, eli kun tehdään näitä myöskin pikatestejä, niin otetaanko niissä myöskin nämä A- ja B-näytteet ja lähteekö se sitten vielä analysoitavaksi analysointilaboratorioon? Ja onko tämä analysointilaboratorio sitten eri laboratorio kuin missä se tavallaan se ensinäyte testataan? Jos kysyt näistä pikatesteistä, niin niitä ei saisi käyttää tässä suoralainsäädännön mukaisessa testauksessa ollenkaan. Että ne ei niin kuin kuulu sen piiriin. Eli tämmöinen pikatestaus, niin sitä harrastetaan työpaikkatestauksessa, kun on työhönhakijoita esimerkiksi. Niin silloin lähdetään tämmöiseen pikatestaukseen A- ja B-näytteet aina, kun puhutaan tämmöistä valvonnallisesta testauksesta. Ja silloin katsotaan vain niitä muutamia huumeryhmiä. Mutta kun puhutaan suoralainsäädännön mukaisesta testauksesta, lähdetään aina laajaa huumassa lääkeaineseulontaan ja A- ja B-näytteet sinne töytynä aina. Joo, eli testataanko ne siinä laboratoriossa, nyt esimerkiksi HUS-laboratoriossa, vai lähetetäänkö ne vielä sitten analysoitavaksi sinne analysointilaboratorioon? No, mä ehkä voin sen puolesta sanoa, että mä oon ollut tuolla päihdepsykiatrialla. Eli jos otetaan pikatesti, niin nehän testataan siinä ottavassa laboratoriossa käytännössä. Ne on tämmöisiä immunologisia pikatestejä, mutta aina positiivinen testitulos pitää lähettää. Eli jos tulee positiivinen seulatulos, niin sitä ei sinällään kyllä pitäisi edes kirjata sairauskertomukseen, koska nämä pikatestit antavat vääriä positiivisia. Eli jos tulee positiivinen näyte, niin minut on kyllä opetettu siihen, että sitten se näyte lähtee sitten siihen varmistukseen, jonka tulos on sitten vasta se lopullinen hoidollisessakin testauksessa. Joo. Ja sen verran vielä tähän liitteenä, että kun puhutaan näistä valvonnallisesta testauksesta, joka nimenomaan työpaikan tai opiskelijatestausta, suoralainsäädännön testausta, niin lainsäädännössä sanotaan, että täytyy olla akkreditoitu sen toiminnan. Myös sen pikatestin täytyy olla akkreditoitua. Ja silloin ei käy se, että ne pikatesti tehdään jossain muualle, lähdetään varmistukseen, koska koko näyte lähdetään sellaiseen paikkaan, joka on akkreditoinut sen toiminnan. Joo. Hoidollinen testaus on toinen juttu. Sitten olisin vielä kysynyt, että esimerkiksi HUS-laboratoriot, niin kuuluuko nämä varmaankin sitten akkreditoinnin piiriin? Ei. Näissä tilanteissa lähetetään kyllä muualle, kun on tämmöinen testaus kyseessä. Sitten olisin vielä kysynyt siitä testituloksen niin kuin saamisesta, että kuinka kauan siinä noin suurin piirtein kestää, että yleensähän oppilaitokset haluaa mahdollisimman nopeasti sen vastauksen, että jos on esimerkiksi työssä oppiminen meneillään tai tulossa, niin siinähän tulee sitten keskeytys sen opiskelijan osalta. No, puhutaan niistä laajoista seulonnoista, niin kyllä niissä menee 5-7 päivää kaiken kaikkiaan siinä laajan seulonnan vastauksen tulemisessa. Että se ei tule seuraavana päivänä niin kuin näissä pikatestauksissa. Sitten vielä olisin halunnut kysyä tästä tutkimuslähetteen teosta, eli siinä pitää olla se huumausainetestauskoulutuksen saanut hoitaja tai lääkäri, niin se on ilmeisesti aivan ehdoton periaate, vai kuinka? Siinä sanotaan, että huumausainetestauksen saanut hoitaja tai lääkäri. Lääkäri voi olla niin kuin kouluttamatonkin siihen testaukseen, mutta ideahan tässä on se, että se jokaisen lähetteen antaa, tietää tämän oikean periaatteen tästä valvonnallisesta näytteenotosta ja tutkimuksen kulkemisesta ja näiden lääkkeiden kysymisestä, että hän on saanut sen perehdyksen siihen, mitä kaikkia tietoja pitää siihen kaavakkeeseen laittaa, ettei se ole vaan, että se joku ottaa sen täyttää ja lähettää, että sen takia se koulutus on tärkeä. Että hoitajan täytyy aina olla saanut se koulutus ja lääkärikin periaatteessa. Että tietää tosiaan, mitä siihen tarvitaan siihen kaavakkeeseen. Ja mikä tämä on tämä koko prosessi tässä huumausainetestauksessa, nimenomaan tähän tarkoitukseen. Joo, kiitos erittäin paljon näistä vastauksista. Soili Kasanen, Kajaanin opiskeluterveydenhuollosta, tästä syrjäytymisen ehkäisemisestä, että kun on näitä hyvää tarkoittavia tukimuotoja, niin on tullut kyllä vastaan, että niillä itse asiassa saattaa olla passivoivaa vaikutusta, että esimerkiksi aika paljon on sosiaalisten tilanteiden pelko ja siinä se siedättyminen olisi hirmu tärkeää, mutta niin kauan kun ei oikein tohdi mennä sinne kouluun,
niin on tällaista, että no, on toimeentulotuen piirissä. Joskus oli neuvottu, että haen nuoren kuntoutusrahaa, joka ymmärtääkseni on jotain 400 ja 500 euron välillä verotonta tuloa kuukaudessa. Sitten hänelle, hän halusi, että ahdistus helpottaisi, niin hänelle kustannettiin keskustasta kaksio tälle yhdelle ihmiselle 570 euroa kuukaudessa puhtana käteen. Ja sitten vielä vammaistukea. Ja sitten jos hän niin kun tervehtyy tästä sosiaalisten tilanteiden pelosta, niin hänen taloudellinen menetys siinä on aika suuri. Ja Kelan asiantuntijalääkäriltä vielä viikko sitten sain tiedon, että tämä nuoren kuntoutusrahama, että mites kun nämä vaan venyy toisen opiskelijan kohdalla, että kun venyy ja ei oikein niin kuin taho sitoutua mihinkään, niin sitä voi jatkaa. Tuntui, että niin kuin, olikohan hänellä nyt, hän oli saanut sitä 4 vuotta. Että, mutta jos on myönnetty silloin alle 19-vuotiaana, niin sitten niin kauan kuin vaan vitkuttaa niitä opintoja, niin kauan hän sitten sitä rahaa saa. Että on kyllä niin kuin hartaasti mielessäni toivonut, että kun tulee tämä sote-uudistus, niin mielellään kuulisin kommenttia myös opiskelijoiden edustajilta, että mitä mieltä olisitte, jos perustulo koskisi myös opiskelijoita. Että tavallaan se olisi semmoinen kannustin ja sen päälle saisi tehdä sitten osa-aikatyötä. Se kannustaisi sitten, että sitten voisi saada isompi palkkastakin työtä, mutta olisi se perustulo taustalla. Että voisi tätä tämmöistä passivoivaa rahahässäkkää, niin toivoisin, että ja siihen nuoren kuntoutusrahaan ihan mielellään kommentteja, että kiitoksia. Nyt meillä vähän laajenee tämä aihe. Oliko siellä Syllin edustaja halusi jotain kommentoida siihen ensimmäisenä? Mä voin tähän perustuloasian nopeasti kommentoida ainakin. Korkea-asteen opiskelijajärjestöt on pitänyt paljon esillä sitä, että sosiaaliturvassa pitäisi pystyä ottamaan huomioon se laajemmin, että ihmisen elämän tilanne saattaa olla monenkaltainen ja ihminen ei esimerkiksi pelkästään ole opiskelija tai niin kuin työelämässä tai työtön, vaan löytyy niin kuin sitä välimallia tosi paljon, se on oikeastaan lisääntymässä. Sitä varten me ollaan kannatettu myös perustulon käyttöönottoa Suomessa, mutta tällä hetkellähän tämä perustulokokeilu on meneillään ja ensimmäisenä askeleena me oltaisiin toivottu, että saataisiin myös tämän työttömien osalta, kun tämä kokeilu lähtökohtaisesti tulee, niin myös sitten muille ryhmille laajennettua, kuten opiskelijoiden osalta nähdään niitä käyttäytymisvaikutuksia sitten muun muassa opintojen etenemiseen ja muuhun, niin olisi tärkeää. Mm-hmm. Kelan edustaja täällä ei taida olla, mutta et kyllä nyt on kyllä käynyt kämmi Kelassa, koska ansaitakseen kuntoutusrahaa, sen kuntoutuksen täytyy toteutua. Ja jos opiskelu on ajateltu nimenomaan sen, että se on sitä kuntoutusta, miksi sitä kuntoutusrahaa on myönnetty ja opiskelu ei toteudu, niin se pitäisi katkaista. Joo, siis kuntoutusrahahan on, olen kokemus myös, että sillä on hyödyllistä, jos on mielenterveys kuntoutuja nuoresta kysymys. Ja tavallaan, niin kun, että hän palaa sinne opiskeluelämään, jolloin tehdään niin kun kevennetysti sitä paluuta, niin silloinhan se on hyvä, mutta jos se ei ollenkaan toteudu se opiskelu tai niin kuin aivan minimaalisesti, niin silloinhan se kuntoutusraha ei tue kuntoutumista ja se pitäisi katkaista. Toki tässä on hoitavatkin tahot tietysti niin kuin menneet mukaan, koska niin kuin sanoit, se välttämiskäyttäytyminen johtaa ojasta allikkoon, jos sen annetaan laajeta. Ja sitä ei pitäisi esimerkiksi ahdistuneisuushäiriössä tukea, vaan siitä pitää opettaa ja opetella pois. Mutta et siinä on varmaan tapahtunut monessa kohtaa tavallaan tämmöinen vähän niin kuin virhearviointi, eikä ole, se ei ole palvellut sitä, mitä olisi tarvinnut sen näiden tukien. Mutta kiitoksia Hannelle. Ja nyt edetään ohjelmassa. Meidän seuraava esiintyjä tuolla jo malttamattomana odottaa, että pääsee niin sanotusti lauteille. Eli nyt meillä olisi tämmöinen taukojumppa seuraavana vuorossa, että päästään kaikki vähän jumppaamaan.